Voidaan lähteä. Tervetuloa. Ensimmäinen puolin välierä ottelu Salohallissa on takana. Salo Vilpas 5-5, Kauhajoen Karhubasket 7-2, eli 17 pisteen vieras voitto. Onnittelut Kauhajoelle. Paikalla Topias Palmi ja Anne Koskimies. Topias, milloin tiesit, että sä pelat tänään? Aika lailla silloin, kun tänne tultiin bussilla viimeksi. Että silloin oli lääkärin kanssa viimeiset keskustelut aiheesta ja siellä näytettiin vihreitä valoa, niin siitä asti alettiin sitten tekee jo kovasti hommia, että tässä tänään pelataan. Oliko mitään tuntemuksia tänään asemassa? No hyvin vähän, että se oli aika kivassa hanskassa tuossa paketoitu, että kiitokset meidän fyssarille siitä. Toinen puoli aika komia näytöstä teiltä. No joo, kyllä mä niinku sanoisin näin, että puolustus oli meidän avain voittoon tänään, että niin kun se toimi oikeastaan ihan muutamia minuutteja lukuun ottamatta, niin meillä tosi hyvin, että sen puoleen, että toki niin kun tänään nähtiin pallo laitettiin paljon radalle ja prosentit ei ole ehkä kaikista mairittelevammat, mutta niinä päivinä pakin pitää toimia ja tänään se onneksi toimi. Veistö. Se, että miten makeita se oli sulla henkilökohtaisesti, että sä voitit ottelun sisällä omassa taistelun parissa sekä nykyisen että entisen susiin? No nyt kun sä sen sanoit, niin hienoa tietenkin, mutta ei sitä tietenkään tuossa pelin aikana mieti, että niin kun Mikko puolustaa, niin ainoa fokus on siinä, että hän ei saa yhtään heittoa ilmaan ja kun Jake puolustaa, niin taas niin kun siinä on se, että häntä ei saa missään vaiheessa päästään vauhtiin, niin meillä kävi siinä mielessä hyvä tuuri tai puolustettiin hyvin, että tässä kyllä onnistuttiin ja siinä täytyy totta kai keskittyä myös sitten seuraavassa pelissä. Kiitokset, Topias. Kiitos. Otaisin jotain. Kiitos. Mä otan. Sitten jatketaan Jannen kanssa. Minkälaisia muutoksia teitte puoliajalla? Peli oli aika erinäköistä. Saitte Vilppaa varsin staattisen näköiseksi. Niin no, ei me kyllä tehty siinä muutoksia, jos katsoo, että heidän pisteet oli 13, 13, 15 ja 14, että se oli läpi ottelun kyllä niin kuin puolustus toimi, että ensimmäisellä puolella meidän kaukoheittopeli oli aika heikko ja sitten tuli muutama sellainen, tai varsinkin se ensimmäisen jakson sellainen, missä me tuli kolme peräkkäistä menetystä ja pikkasen sellaista hyökkäyspeli sakkas siinä, mutta puolustuksellisesti se oli ehjä se ensimmäinen puoli, että ei siinä tarvinnut sillä tavalla mitään muuttaa. Kyllä puhuttiin siitä, että Vilpasta vastaa se 3 pisteen viivan puolustaminen on vain asia. Ja jos katsoo ihan näitä meidän aiempia pelejä, niin kuin ihan samalla tavalla kuin tänäänkin, että se joukko yleensä kun osuu kaukaa paremmin, niin voittaa sen pelin. Niin kuin näissä meidän Vilppaan tämän kauden otteluissa on ollut. Ja kumpikaan ei osunut ensimmäisellä puolella, me osuttiin toisella puolella ja voitettiin peli. Oliko playoff-pelissä niin kuin jo selkeästi niin kuin erilainen tunnelma sun mielestä verrattuna runkosarjan peliin? No täällä oli valtava hieno tunnelma silloin siinä meidän viimeisellä runkosarjan vierailulla, että meidän uudessa kaupungissa oli samoin todella kova tunnelma, että tuntui, että ne oli jo ja oli kovat panokset niissäkin peleissä, niin ihan samanlainen tuntui, että oli niissä jo tänään, että joo, ihan sellaista niin kuin fyysistä peliä tänään ja varsinkin kun korin lukemat oli matalia, niin siellä oli paljon levypallokamppailuja ja oli sellaisia kamppailutilanteita, niin, mutta semmoista pudotuspelikorista ei mun mielestä mikään sillä tavalla niin kuin, sen ihmeellisempi matsi. Kyllä ei ollut kovia pelejä tuossa ylemmässä loppusarjassa. Pelissä. Niin siis te saitte annettu sen ensimmäisen iskun siinä 3-10, eikä sen jälkeen teidän suojaus pettänyt. Tai ennen sitäkään, niin se, että kuitenkin se on varsin kova suoritus Vilppaan tällaista joukkuetta vastaan, vaikka puhuitkin siitä 3-2 puolustamisesta, niin tässä te onnistuitte, että Vilpas ei päässyt missään vaiheessa, kun sä sanoit, että 13, 15, 14, niin se oli varsin solid puolustus. Se oli ja se, me ollaan vähän käyty sitä läpi, että missä meidän niin kuin pitää puolustuksellisesti, kun meillä ei ole esimerkiksi sellaista hirveän hyvää korivahtia siellä, että meidän pitää niin kuin pystyä oikeissa paikoissa olemaan jo riittävän aikaisessa vaiheessa pysäyttää ajoja ja nykyään niin kuin tässä ottelussa nyt, niin kaikki oli tehnyt pelaajat kotiläksynsä, että miten me halutaan kutakin pelaajaa puolustaa, että me oltiin sillä tavalla niin kuin pelin päällä, että ei me olla näin hyvin oltu keskittyneitä näihin asioihin noissa meidän viimeisissä jatkosarjaottelussa, mitä tänään oltiin, että se oli se iso asia tänään, että kaikki pelaajat kyllä niin kuin teki niitä asioita, mitä me haluttiin
ja se on muuten ei pysty Vilpasta millään pitää 55 pisteessä. Niin kun puhut keskittymisestä, niin mun mielestä suurin ero, okei, pelillisää sieltä joo, mutta se, että suurin ero kun kaksi joukkuetta puolustaa näin hyvin, niin se kuitenkin, että teillä oli johtajat, ihan selkeästi johtajat, oli Kivensi ja Palmi, että he otti sen riittävästi sitä niin kuin omaa roolia siinä. Siinä näetkö tämän saman? No, kyllä mä uskon, että se meillä se, että Topias tulee takaisin, niin tietysti auttaa siinä, että on toinenkin pelaaja siinä. Ja tietysti se, että Topias kuitenkin tuli jo pelas heti noin isot minuutit siinä, niin sekin, että oli näin hyvässä peliformissa, että se oli ihan kysymysmerkki meille, niin totta kai siinä on niin kuin hyvä. Ja kyllä se tulee kaikille meille vähän nuoremmille pelaajille sitä itse luottamusta. Yes, kiitos. Jolle muuten, niin kiitokset Janne ja maanantaina Kalle. Joo, kiitos. No niin, miehet ovat vaihtuneet, paikalla Vilppasta Riku Laine, aloitetaan Riksan kanssa. Ensimmäinen puoli, joka hirveätä vauhtia päästä päähän. Mitäs toisella puolella tapahtui, kun vauhti hiipui? Tuntuuko, että mentiin 40 minuuttia päästä päätyä aika kovaa. Että oli intensiteetti ja oli niinku, siinä mielessä kiva peli pelata, että oli niinku tosi selkeät säännöt koko ottelua ja tosi hyvä niin kuin, tapahtuma siltä osin, että sai kyllä painia. Ja painia oli semmoista kliseistä playoff-korista. Toi Kauhajoen puolustus saa meidät tosi staattiseksi ja sitä kautta heittoprosentit tippuu, ei saada ihan niin hyvin heittoa mitä halutaan. Ja sitten kun heität omat tai hyökkäys päässä koko ajan ohi, niin sitten väkisinkin vaikka kuin hyvää työtä yrittäisi tehdä, niin vastusta juokseen muutama helpo. Ja he laittoisivat toisen puolen muutamia kovia koreja, mitä me ei pystytty sitten laittamaan. Ja sitten toi ero nyt tietysti pääsi repeämään vähän lopussa. Että se ei ole niinku, se on ihan sama häviksi pinnalla vai 17 sitten. Että se on 1-0 nyt Karhulla. No miten sä kuvailet jopa vuorostossa tämän? Siis niinku, yleiskuva jäi. No tietysti videot sen sitten näkee, mutta tehtiin mun mielestä aika hyvää työtä niinku niistä jutuista, mihin keskityttiin viikolla. No, vastustaja sai 12 hyökkäyslevypalloa, niistä olisi aika suuri osa tulla toisella puolella. Mutta se oli yksi iso painopiste ja ainakin ekalla puolella toteutettiin tosi hyvin. Sitten heidän pelaajista niin otettiin tiettyjä vahvuuksia pois mun mielestä hyvin tänään. Et siis ihan, ei se ehkä puolustamisesta enää ollut kiinni, että enemmän toi hyökkäyspää tökki. Sitten Lehdistö. Niin siis hyökkäyspää tökkimiseen se, että se näytti siltä, että teillä oli avauskympillä mahdollisuus oikeasti niin kuin antaa se eka isku, minkä sitten kauhean myöhemmin antanut se, että 0-11-30 siinä ja 13-13. Näetkö sen samalla tavalla? Että ihan just sanoin tuossa matsissa, tämä matsi jälkeen kopissa samaa, että oltaisiin hyvin voi tulla 10-15 puoleen johdossa, mutta se on turha jossittelu. Sanoin tuossa matsin jälkeen, että ei kukaan tahalla ohi heitä. Et saatiin hyviä paikkoja siinä ekalla puolella, ei pystytty laittaa sisään ja tokalla puolella ei saatu enää ihan niin hyvin. Hyvin mestoa eikä pystytty laittaa edes kovia sisään. Et lopputulos on se, että tehdään 55 pinnaa. Kiitos, Riksa. Kiitos. Ja viimeisenä Savo Laine. Oliko Karhussa jotain yllättävää tänään? Ei, aika pitkälti se mitä odotettiin. Tietysti jouduttiin vähän arvailemaan, että lähteekö vaihtavalla puolustuksella vai tuolla Hetsillä niin kuin puolustuspäähän. Ja Hetsillä he lähti. Valmistauduttiin siis molempiin, mutta ne pääpointit ehkä siihen Hetsiin vastaan hyökkäämiseen jäi tänään vajaaksi. Mutta se täytyy sanoa, että eka puolisko meiltä hyvä. Erinomainen, mutta hyvä plus, että meillä on 6 heittoa enemmän pelitilanneheittoa ekalla puolella, ja mikä kertoo siitä, että pidettiin pallosta huolta ja huolehdittiin puolustuspäripareista, mitkä oli ne pääpointit siihen suuntaan. Niin kuin Riksa tuossa sanoi, niin ehkä useammallekin se fiilis, että ei nyt olisi ollut vääryys, että jos oltaisiin 10-15 pinnaa johdettu, mutta ne korit täytyy myös tehdä. Ja sitten se verrannollinen siihen, että niin kuin mä sanoin, että jos ekalla puoliskolla on 6 heittoa enemmän ja peli päättyy, niin meillä on 6 heittoa vähemmän pelitilanneheittoja, mitä Karhulla, niin ei tarvi hirveä fakiri olla, että mistä se tulee. Et menetettiin pallo 10 kertaa ja kaveri haki 9 hyökkäysripariä pelkästään toisella puolella, niin se on jo 19 posessa, niin siitä
se oli oikeastaan se kulminaatio piste siinä toisella puoliskolla. No maanantaina Kauhajoki, mitä vaan täytyy muuttaa? Puolustukseen muutama viilaus varsinkin noihin palmin palloton screeniin, händäriin, actioniin vähän aktiivisuutta varmaan ja niin kuin hyökkäyspää täytyy nyt sitten kurkata tuosta vielä videolta, mitä aseja me voitaisiin sieltä sitten löytää. Et mun mielestä se eka puolisko oli niinku raikas tekemistä ja pelattiin yhdessä, että sitten se meni toi toinen puolisko vähän puskemiseksi. Siinä sitten sen jälkeen, kun se oli katkonainen, niin se kolmas erä, niin he sai sen niinku rytmin nopeammin takaisin ja pääsi iskeä sit siitä. Et ei nyt mitään älyttömiä, mutta semmoisia pieniä viilauksia. Toi pelutus oli taas aika tasasta, että kun nyt ei ole enää juurikaan aikaa odottaa ja kokeilla, niin onko seuraava steppi sitten se, että listataan rotaatio 9 tai jopa 8? Niin, ei tossa niinku idin minuutit oli aika pienet tänään, että oikeastaan niinku 9,5 puolella periaatteessa. Joo. Intensiteetti oli aika kova mun mielestä, Riku ja Juho minuutit niinku ihan sitä luokkaa, mitä pitääkin sama dis. Ja Luke, että tietysti toi takakenttä on sitten semmoinen kingi suokas parivaljakko, täytyy vähän niitä katsoa ja sitten se neljän jätkän parin paikan rotaatio, niin katsotaan, että kyllä se niinku, tästä ollaan puitu siitä rotaatiosta, mutta et, ei siinä mun mielestä tänään niinku peliesityksen nähden, niin mun mielestä ihan ansaitut minuutit kaikille, että ei siellä niinku sen isompaa ja sitten tietysti tuossa toisella puoliskolla, kun ollaan perässä, niin pitää kokeilla, että ketä sieltä niin saisi rytmistä nopeammin kiinni ja pääsisi siihen homman kiinni. Onko mitään tietoa olevittelen vammasta? Tuossa nopeasti kysyin kopissa, mutta siis sanoin, että ihan ok, että ei mitään. Et en tiedä mikä oli edes kyseessä, mutta mut sanoisin, että ihan ok, että katsotaan huomenna tuossa. Mennään vähän palautteleen, niin mikä meininki. Onko sinulla sellainen fiilis, jos on selkä seinän vasten kuitenkin paras viidestä sarjasta se hävinä ekan kotipeliin, niin sinä pesut panostat? Niin, en mä nyt sanoisi seinä tai selkä seinää vasten, ehkä se niin kuin noihin ottelutapahtumiin nähden, niin aika niin kuin luottavainen fiilis, että me saadaan niin kuin tuolla meidän hyvällä tekemisellä, nyt tiedetään, että mikä toimii, mitä täytyy vähän viilata ja katsoa, niin silleen ihan niin kuin luottavainen fiilis, eikä mun mielestä niin kuin aihet mihinkään sen suurempaan niin kuin uudelleenjärjestelyyn tai paniikkiin tai muuhun. Se sama niin kuin fiilis yhdessä tekeminen, mitä oli ekaan puolen jälkeen, kun saadaan tuohon hommaan ja saadaan rykästy siihen pieni kaula heti siinä maanantain-matsissa, niin mä luulen, että se lopputulos on hyvä. Kiitos.